kolme ajettiin sinne Konaan pari tuntia, että me voitiin tehdä se mantareisukellus, joka oli kyllä ihan mahtava kokemus, että ne on ihan sikaisoja ne mantareet, kun ne menee niin kuin sun yläpuolelle. Ja ne tulee ihan sikalähelle. Niin, tai että ne pyyhkäsee tosta hiusten päältä. Jep, sit siellä oli niin hullu virtaus, että oli tosi vaikea pysyä pohjassa, että et se koskenut niihin, mutta tota oli... Sit Salla istui siellä kivisyliin, se ei pysynyt paikallaan, niin se piti nostaa kivisen syliin. Niin, mutta et kannattaa todellakin testata sitä, jos vaan voi. Joo. Tosiaan te voitte lukea tuolta meidän blogista vähän enemmän siitä tietoa. Ja... Me ollaan tähän loppuun laitettu pari videoa, että mitä me otettiin sieltä, kun me oltiin sukeltelään. Että siitä saa vähän sellaisen ensimaun, että miltä se sitten näyttää, kun on siellä. Ja ensi kerralla me tehdään My Day. Yes.